30. päivä tuli nyt kilometri uitua niin kuin eilenkin, mutta vähän hitaammalla, aika paljonkin hitaammalla ajalla, vaikka sitten viimeinen 10. kierros meni 5 minuuttiin 40 sekuntia, mutta siellä meni 8 minuuttia suurin osa. Aina ei voi voittaa, mutta joka päivä kun yrittää pistää harjoitusta, niin tässä on ihan narumies olla. Ollaan yhteyksissä. Seppo Lehto, eduskuntavaaliehdokas, Valkoinen vaihtoehto tällä hetkellä vaatteet päällä ja seuraavaksi lähdetään eteenpäin. Ollaan yhteyksissä. vapaussoturi@gmail.com. Yhteydenotos, jos poliittista, yhteiskunnallista asiaa, muuten yhteystiedot sitten, mitä näkyy blogeissa. Ollaan yhteyksissä. Kaunista päivää. Aurinko näyttää paistava. Se on moro. Ja molskis. No, eikä sammu.